No miltä työhyvinvointityö sitten näyttää tänä päivänä organisaatioissa? Tässä kuvassa näkyy se, että meillä on edelleenkin ylinjohto siellä ja sitten meillä on niin sanotusti HR-organisaatio tässä keskellä ja sitten meillä on linjaorganisaatio. Ja nyt ehkä haasteena on se, että meidän HR-toiminnot on vähän siiloutuneet. On niin sanotusti perus-HR ja kehitys-HR, joka tuottaa omia tuotoksiaan tänne linjaorganisaatioihin ja bisnesyksiköihin. Sitten on työsuojeluorganisaatio, ehkä TYHY-organisaatio ja sitten niin sanotusti muut tukitoiminnat. Jokainen tuottaa omat tuotoksensa, linjaorganisaatio koittaa vastaan niihin ja sitten oikeastaan näyttää siltä, että siellä on hyvin paljon päällekkäistä työtä ja siellä ei ehkä vuorovaikuteta niin paljon, eikä keskustella, että mikä olisi niinku se yhteinen tavoite. Ja nyt voisi ajatella niin, että koko organisaation strategia olisi täällä kehyksenä ja tavallaan suuntaa antavana ja enemmän saataisiin kaikki toiminnat samaan suuntaan menemään. Ja yksi tapa, millä se voitaisiin tehdä, ainakin auttaa tätä toimintaa, on se, että me muodostetaan työhyvinvointityöhön oma ohjausryhmänsä ja operatiivinen ryhmänsä. Ohjausryhmän yksi henkilö voisi olla nimenomaan juuri henkilöstöjohtaja, joka olisi se kytkentä ylimpään johtoon. Mutta siellä tietysti muitakin asiantuntijoita, TYH-päälliköt tai työsuojelupäälliköt ja sitten täällä operatiivisessa ryhmässä myöskin asiantuntijoita niin, että ohjausryhmä voisi kokoontua semmoisen 4 kertaa vuodessa, vaikka kvartaaleittain, ja operatiivinen ryhmä taas useammin, vaikka 2-3 kertaa kuukaudessa. Jo tällaisella toimintatavalla ja tämän hahmottamisella, että hei, me tehdään paljon päällekkäistä ja vähän erillistä toimintaa, niin sen yhtenäistäminen tällä tavalla voisi tuottaa jo paljon enemmän vaikuttavuutta työhyvinvointityöhön. Ei muuta kuin lähdetään toimimaan.